Mennä! Mikko! Nyt suljetaan! Hei! Seuraava puhuttelu! Pitää jalkapallokulttuuri. Yleisö! Kotiokkola ja Reipas ensimmäinen maali! Kansa Reippaan sottei kyllä.
ajassa. Mukaan tuki! Ja näin on ottelun erotuomari puhaltanut tämän ottelun päättyneeksi. Tänään helteisessä kisapuistossa pisteet jaetaan näiden kovien kilpakumppaneiden kesken. Lahdenreipas pystyy katkaisemaan tappioputkensa Kiffeniä vastaan. Kakkosen A-lohkon noususarjan ottelut. Täällä Kispissä päättynyt Reipas Kiffen 2-2. Kiffen nousi 2 kertaa takaa tasoihin ja saatiin se minimivaatimus, mikä tälle pelille asetettiin, eli 1 pinna. Kaikki on edelleen omissa käsissä, kun 2 kierrosta on pelaamatta. Maalintekijöistä toinen, Leo Usher. Mitä tapahtui? Ensimmäinen maali Kiffenissä ja erittäin tärkeä maali. Mitä siinä kulmassa tapahtui? Joo, mä päätin, että nyt mä nostan. Mun ei olisi pitänyt edes nostaa maalilla, mutta mä päätin, että nyt mä menen, tarvitaan maali. Ja mulla oli vähän lyhyempiä ja vartioimasti. Mä mietin, että nyt mennään täysin ja pallo tuli siihen ja näin. Meni Ja voimalla sisään. Meni sisään, onneksi. Musu! Montako kertaa sua vedeltiin nilkoille? Joo. Tänään kyllä vedettiin aika paljon, mutta kyllä itsekin vetänyt muutaman kerran, niin ihan rehellisesti sanottuna, niin ei se haittaa. Et se jää niinku tasapeliksi, että Joo. omille nilkoille ja kaverin nilkoille. Joo. Kortin tulokin oli aika lähellä siinä jossain vaiheessa. Oli joo, mutta kyllä mä niinku sen verran mietin, että mä tiesin, että mä en tule korttina olisikin rikkoon. Siinä tuomari kakaa monta kertaa puhuttiin, että älä nyt anna sitä. Leolla sitten kävi niin, että ensi viikon lopulle tuli vapaata kalenteriin, korttitili täyteen ja pelikieltoon. Joo, mä tosiaan yritin olla ottamatta niin paljon, mutta lopussa tuli sellainen, tuli vaan vaarallinen hyökkäys ja mä mietin, että pallo tai mies jää siihen. Tällä kertaa mies jäi. Harmillisesti tuli kortti. Vahdissa oli tänään 417 katsojaa ja sitten kymmenkunta Kiffeni Ultraa tuossa aitojen takana ampumassa raketteja. Kenttä on tietysti mikä on, mutta miltä tuntui pelata tommonen kaunis syyskuun päivä, 24 astetta mittarissa, aurinko paistaa ja väkeä paikalla ja 2 perinteikästä joukkuetta ja isot panokset. Antoiko se ekstra latausta? No, haluaisin sanoa sanoa. Joo, kyllähän se antoi. Kyllähän tää peli muutenkin sytytti jo, että 2 sarjaa kärkeä pelaa vastakkain. Mukavasti oli joukkuetta. Katsojikin katsomassa ja kiitos myös Kiffen Ultras tuli paikalle. Reippaakin pelaat ihmetteli, mutta onko ne oikeasti teidän fanheja? Sanoin joo, tuli Töölöstä. Et hyvä tulos tänään. Mitäs tästä eteenpäin? NIS ensi viikonloppuna, Leo kattelee sen jostakin käsin. Musu. NIS on ollut meille viime vuosina aika vaikea vastustaja jostain kumman syystä. Syttyykö nyt jengi, kun on iso peli? NIS haluaa varmaan sen 3. paikan ja Kiffe haluaa ehkä sen 1. paikan, niin Kyllä syttyy varmasti. Kaikki tietää panokset. 2 iso peli nyt jäljellä. Nyt voi laskea matemaattisesti, joo riittääkö taso riittää voittaa, mutta kyllä me lähdetään joka peli kerralla voittaa. Tänäänkin lähdettiin voittaa, mutta pakko myöntää, että Reipas on hyvä vastustaja. Mun mielestä laadultaan paras vastustaja lohkossa, niin ei se kyllä niin kuin tasapelikin otetaan hyvin vastaan. Mutta jo NS-pelistä iso peli vieraissa. NS on olainen. Vähän semmoinen ärsyttävä vastusta, sama kuin PP sun muut. Mutta ei lähdetään voittaa. Harmi, että Leonit sai keltaisen, mutta ehkä poika oppii nyt. ja Musu ei ota keltaista sitten Nurmijärvellä, koska silloin sä missaisit Pepo-peli, joka on sitten se viimeinen kotipeli noususarjassa. Joo, pitäisi yrittää, mutta sain Vakuuttava. yrittää olla ottamatta. Vakuuttava. Ei, en mä ota. Lupaan, että en ota. Okei. Tää on taltioitu nauhalle. Se tulee YouTubeen.
Kiffe TVC, eli Musu lupasi olla ottamatta korttia seuraavassa matsissa. Ja otetaanko kuitenkin 3 pinnaa? Otetaan. Lähdetään kuitenkin hakemaan 3 pistettä. Nyt on pari poissaoloa, Leo, Emil, mutta kyllä me niinku lähdetään voittoa hakemaan. Mun mielestä NIS on ihan ok jenki, mutta kyllä mun mielestä me ollaan parempi. Tänäänkin jos mietitään, mun mielestä se oli reippaalta hyvä peli. Ne sai tasuri. Mun mielestä meitä ei ollut paras peli, me saatiin tasuri. Et se kertoo mielestä siitä, että jos me oltais parhaimmillaan, mun mielestä olisi voinut olla parempikin tulos. Mutta niin kuin sanoin, otetaan tää vasta. Olihan siinä meilläkin tietysti pikkasen onnea. Pallo pari kertaa meni Nikon ohitte, mutta siellä oli joku iso puolustaja edessä. Oli onnea joo, mutta mun mielestä näissä peleissä se eka maali ratkaisee niin paljon. Niin mun mielestä Reippalo oli siinä onnea, että meillä oli 5 minuuttia pelattu, meillä oli se ihan 100% maali. Joka vähän nousi. Joo. Ei mitään. Täällä mennään, nyt mennään nauttimaan pizzaa ja pastaa paikalliseen entisen jalkapalloilijan ravintolaan. Kiitokset Musu, kyllä, kiitokset Leo. Kiitos. Kiitos.